7 kanavalle ja ruutupalveluun seuraamaan Pelikasina Jypin välistä kauden 4. keskinäistä kohtaamista. Renbach aloituksessa ja ottaa tästä aloitusvoiton, se pomppii pahasti ja sitten pääsee pulli niittaamaan, mutta kiekko menee yli laidan. Smademan levittää Pietilä. Tarkki pysäyttää maalin taustalla ja lähtee itse avaamaan sinne. Nyt on Pelikas paikka! Ja kiekko maalissa, mutta eipä hyväksytä. Ilon ennen aikaista. Maalia ei hyväksytä. Tarkki sieltä avaa. Viimeisiä sekunteja Jyp ylivoimaa. Pakkolanvaara antaa hyvin pystyy Repikille, joka pistää siitä voisin pialle. Repik vielä yrittää tarjoaa lättyä ja saa itse irtokiekon. Mihal Repikistie ja se taitaa olla siinä ja siinä alivoimamaali. Yhtä kaikki Pelikans johtaa 1-0. Kun 10.26 on ottelun avauserää pelattu maalintekijänä Mihal Repik. Lähtee kuitenkin kuvio kuntoon. Katsotaan löytyykö juonikkuutta. Renbach pelaa maalin kulmalle. Sopanen tarjoaa ja onpa paikka, mutta Tuomas Tarkki ryöstää tämän. Ryöstön kohteena on Joel Mustonen. Menee. Leimu pitää vielä paineen alueella. Vajaa parikymmentä sekuntia Pelikans ylivoimaa. Pakkolanvaara. Pakkolanvaara heittää siihen Hakuliselle. Hakulinen loisto syöttö, mutta ei aivan saa kesytettyä Mihal Repin kiekkoa. Joutuu siinä sen verran vispaamaan, että Tarkki ehtii tuon etukulman peittää. Siinä iskee Pelikans kuitenkin miehityksen päälle. Pilman pelaa viivaan. Mäenpää levittää Perinille. Kuvio on kunnossa. Perin, Mäenpää. Mäenpää levitys vielä kerran ja maalilla on Tuomas Pilman ja numerot ylivoimalla tasan 1-1. Jani Tuppurainen lähettää kiekon sinne maalille ja Tuomas Pilman ohjaa tasoituksen siitä matkan varrelta. Antaa lättyä toiselle puolelle. Tuppurainen. Mäenpää. Sama ylivoima kuin onnistui tuohon erän alkuun. Mäenpää tulittaa! Ja tittapo ylähylly. Sanotaan tähän väliin. Se on sellainen kanuuna, että jysäys kuuluu tänne yläparvelle asti, kun Mäenpää päästää liikkuvan takaa irti. Ja Jyp tekee illan toisen ylivoimamaalin. 2-1. Sen jälkeen Redenbach. Ylittää keskialueen ja tulee. Sitten Sopanen on keskellä. Siinä on paikka. Tarkin hieno kilpikäden torjunta. Nopea hyökkäys ylivoimalla ja päättyy jälleen Vili Sopasen laukaukseen, mutta ei vieläkään onnistu. Löfman takaisin Kauppiselle, toisella puolella tilaa. Luoma, Kauppinen, Kauppinen, Ikonen one-timer ja siitä käsi käy. Hieno sivuttaisliike, komea hanskakäden torjunta, sen teille esittelee Jere Myllyniemi. Ja Kauppisesta on tulossa 12 pelaaja liigahistoriassa, joka tuon rajapyykin ylittää. Nyt tulee Hakulinen. Hakulinen kääntää Repikille ja Tarkki huutaa kädet ylös. Tämä on ryöstö. Liigahistoriassa eniten otteluita ylivoimaisesti on täällä kokeneella herralla. Nyt tulee Löfman. Löfman virittää laukauksen ja se on selvästi tolpassa. Tällä kaudella, viime kaudella tuli jo liigadebyytti 3 otteluja Jyppaidassa ilman tehopisteitä ja tällä kaudella pistetilikön on auennut, kun Vili Sopanen aloitusvoiton jälkeen toteaa, että tätä ylivoimaa ei tarvitse pelata kuin 2 sekuntia. Numerot tasan 2-2 Mäenpäälle. Mäenpää. Kädet jäässä. Redenbach laukoo. Irtokiekko siinä on paikka, mutta nyt ei sitten Sopanen saa maalin kulmalta kunnon nostoa aikaan. Lupauksia antava esitys tuossa Pakkolanvaaran ja Repikin ketjussa ehdottomasti. Pakkolanvaaran aloitusvoitto ja siitä lähtee ja onpa lähellä tuo Latvalan laukaus. Se putoaa sinne Tarkin selän taakse ja puolustus on luudat kädessä siivoamassa sieltä sen väliin. Hyvin taklaa Tuppurainen kuitenkin loppuun asti. Hakulinen pelaa jäästäkin vielä kiekkoa eteenpäin ja nyt sitten tulee ikävä yhteen törmäys siinä keskialueella. Ja nyt ei näytä hyvältä tämä tilanne sitten ollenkaan. Antti Jaatinen puolestaan Jypin yrittäjäksi ja nyt on sitten ratkaisun avaimet käsissä. Tästä maali ja peli on selvä. Jaatinen vauhtiin. Tulee sieltä Myllyniemi vastaan ja kiekko pömpeliin ja tämä homma on Lahdessa taputeltu. Jyp voittaa Antti Jaatisen voittomaali kilpailu osumalla.